Pauli Kuusijärvi, Knistan Tampere United päättynyt. Täällä on ollut kyllä Musta-Pekka Arenalla Knistanin 2-0 voittoa. Kommentit pelistä? Oli ihan tasapainoinen peli meiltä. Pelattiin niin kuin aika lailla sen mukaan, mitä ollaan viikolla treenattu. Ja oltaisiin voitu voittaa tänään enemmänkin, mutta tää on hyvä, oma pää puhtaana ja homma toimi. Sä teit Knistani 1-0 maalin, kerro vähän siitä. Joo, se taisi olla joku kulman jälkitilanne. Mä katsoin, että Jesse sai sen pallon siinä ja tosta se laittaa sen. Pekalla sen verran painavat jalat, ettei kerkii enää tohon. Siihen se tippui kivasti ja sit laitettiin pallo maaliin. Tästä ottelusta oikeastaan lähtee aika tiukka seuraava kuukausi. Knistanilla on monta peliä. Siinä painetaan niin tärkeitäkin matseja, kuten esimerkiksi kakkosakapin finaali. Mitäs nyt sitten niin eteenpäin mennään? Ja miten saadaan tämä hyvä vire pidetty yllä kesäkuun ajan? Hyvällä treenaamisella ja sitten oikeassa väleissä kierrätetään jengiä. Meillä on kuitenkin laaja rinki tuossa noin, että pystyy laittamaan sinne tuoretta jätkää. Tuoretta jätkää. Meillä on muutamaa peliäkin tuossa viikkoa, että on niin, kuin niin sanotut härkäviikot, mutta ei siinä mitään, siitähän futis. Siitähän niin kuin futajat nauttii. Kiitos paljon ja onnittelut vielä voitosta. Kiitos.